Hei ja tervetuloa toisen jakson pariin. Tänään meillä on aiheena kriisien aikakausi ja vieraana on yritysetiikan syväosaaja Anna Seppänen, joka on juuri tekemässä väitöskirjaa yritysten hyväntekeväisyystoiminnasta. Ihan alkuun olisi kiinnostava kuulla vähän tarkemmin yrityksestä, jonka toimitusjohtajana sä toimit ja jota oot myös ollut mukana perustamassa, eli GoHumansista. Joo, GoHumansin teema näin niin kuin laajasti ottaen on inhimillisesti kestävä työelämä, inhimillisesti kestävät organisaatiot. Me pohditaan sitä, että miten ihminen voisi olla työpaikalla muutakin kuin työnteon resurssi ja miten työelämä voisi olla ehkä mieluummin merkityksen lähde kuin kärsimyksen lähde. Ja jos pitäisi määritellä, että minkälainen meidän yrityskulttuuri on tässä meidän huikeassa 4 hengen yrityksessä, niin varmaan semmoinen syvä tutkimusperustainen ymmärrys yhdistyy siihen, että me ollaan hirveän innostuneita niistä asioista, joiden kanssa me toimitaan ja ajatellaan, että tavallaan ollaan joka päivä ehkä vähän kuitenkin tekemässä parempaa maailmaa. Mutta tänään tarkoituksena olisi puhua kriisien aikakaudesta. Ja tähän ehkä niin kuin teemaan pohjustuksena voisin kertoa, kun me Twitteriä selatessa niin joku päivä osui semmoinen kuva, jonka joku oli sinne laittanut, missä oli piirretty 3 ympyrää, jotka leikkasi osin toisiaan. Ja siinä ympyröihin oli kirjoitettu ilmastokriisi, sitten pandemia ja sitten 3. maailmansota. Ja sitten siihen leikkauspisteeseen oli pistetty punainen pallo, että olet tässä. Jotenkin se kuva pysäytti. Mä rupesin miettimään, että onko tämä tosiaan näin, että edetäänkö me kriisien aikakautta. Jotenkin tuli itsellekin mieleen, että melkein niin kuin kaipaisi sitä aikaa, kun ainoa huoli oli se ilmastokriisi. Ja sitten mietin myös sitä, että tuntuu, että niin kuin kautta historiaa varmaan ihan tyypillistä ihmisille, että ajatellaan, että eletään jotenkin poikkeuksellista aikaa. Mutta jotenkin nyt tuntuu, että tämä aika on monella tapaa tällä hetkellä poikkeuksellista. Mm. Niin mitä sä Anna sitten ajattelet, että edetäänkö me kriisien aikakautta? Mä oon just samaa mieltä kuin sinä siitä, että se on varmaan ihmisille luontaista ajatella, että nyt on jotenkin erityinen maailman aika ja nyt on erityisen paljon kriisejä, erityisen paljon muutoksia. Mutta ehkä se, mikä on ominaista tälle ajalle, niin on se, että ne kriisit koskettaa jotenkin semmoisia ihmisyyden ytimiä. Et mä oon pohtinut tämän aikakauden kriisien ominaisuuden, että vähän niin kuin 3 T:n kautta. Et ensinnäkin tämä on niin kuin toimijuuden kriisi. Meistä moni on ehkä tottunut ajattelemaan, että elämä on aika lailla niin kuin omissa käsissä. Me asetetaan tavoitteita ja pyritään niitä kohti ja ollaan totuttu ajattelemaan, että näinhän tämä homma toimii. Mutta nyt me huomataan yhtäkkiä, että ne meidän omat päämäärät onkin tässä maailman mittakaavassa aika pieniä. Ja toinen T on ehkä niin kuin toivon tai toiveikkuuden kriisi, että meillä on ehkä ollut aika optimistinen kuva siitä, että me vaikka päästään yhteiskuntana eteenpäin, mutta et nyt se toivon horisontti alkaa vähän hämärtyä ehkä meillä monella just sen takia, että ollaan siellä niitä kolmen pallukan keskipisteessä tai leikkauspisteessä. Ja sitten ehkä kolmantena niin turvallisuuden kriisi, enkä tarkoita ainoastaan niin kuin sotilaallisessa mielessä turvallisuutta, vaan jotenkin sellaisen syvän inhimillisen turvan kokemuksen kriisiä ja jotenkin sellaista ajatusta siitä, että käykö sittenkään kaikki hyvin ja meneekö kaikki sittenkään parhain päin. Niin nämä on ehkä ne semmoiset niin kuin näiden kriisien ominaispiirteet ja itse ajattelen ehkä niin, että me ei ehkä ihan vielä tarpeeksi tunnisteta, varsinkaan työpaikoilla sitä, että kuinka syvästi nämä meihin vaikuttaa. Joo, niinhän se on. Että ehkä se ajatus on helposti, että pitää jatkaa niin kuin aina ennenkin, joo, vaikka mikään ei ole enää niin kuin aina ennenkin, vaan kyllä, vähän niin kuin kaikki on muuttunut. Joo, kyllä. Ja se, mitä tiedetään tutkimuksesta, meidänkin kollegat, jotka on tutkinut myötätuntoa työyhteisössä ja tarkastellut muun muassa työyhteisöitä New Yorkissa sen jälkeen, kun 9/11 oli tapahtunut, niin just se strategia, että jatketaan kuten ennenkin, itse asiassa ei ole hyvä strategia pitkän päälle, vaan hyvä strategia on se, että luodaan tällaisia myötätuntoisia ja turvallisia tiloja, joissa voi yhdessä antaa merkityksiä sille, että mitä tässä maailmassa oikein tapahtuu. Joo, niinpä. Joo, toi on varmasti ihan tosi tärkeää. Nyt tosiaan eletään kevättä 2022, eli Ukrainan sota on parhaillaan käynnissä. Ja
Tuntuu, että erityisesti tuo Ukrainan sota nyt on vaatinut yrityksiltä ihan poikkeuksellisen nopeita isoja päätöksiä tässä muuttuvassa tilanteessa. Ja tässä näkynyt esimerkiksi se, että kuinka nopeasti yritykset on yhtäkkiä vetänyt liiketoimintaansa pois Venäjältä. Ja se on mua itseänikin vähän yllättänyt oikein, että kuinka tehokkaasti sitten niitä päätöksiä pystytään tekemään, kun rupeaa olemaan sellainen pakkotilanne. Niin mitä mieltä sä oot? Että kertooko tämä meidän yritysten etiikan tasosta jotakin? Tai mitä siitä voidaan päätellä? Toivottavasti se kertoo yritysten etiikan tasosta ja kertoo myös siitä, että on valmiutta toimia nopeasti myös silloin, kun kyseessä on tällaiset niin kuin arvoperustaiset päätökset. Toivon, että se kertoo siitä, mutta varmasti se kertoo myös jotenkin siitä niin kuin länsimaisen niin kuin maailman yhtenäisestä ajattelutavasta tässä tilanteessa. Et me ei ole kauheasti tarvinnut pohtia, että onko tämä tuomittavaa, tämä sota, tämä meidän niin kuin länsimainen, ehkä sitten kuitenkin semmoinen länsimainen yhtenäisyys on kuitenkin osoittanut olevansa olemassa, vaikka ehkä tässä sitä ennen ollaan pohdittu paljon sitä, että mitä EU on ja onko meillä länsimaissa yhteistä niin kuin rintamaa vai repiikö meitä niin kuin erilaiset poliittiset kriisit myös sisältäpäin. Mutta jollain tavalla tämä länsimainen yhtenäisyys on ehkä ollut tässä yhtenä taustatekijänä, ja että se paine on ehkä tullut myös monesta suunnasta, että se on tullut varmasti henkilöstöltä, työntekijöiltä, yrityksissä, toive siitä, että niin kuin vetäydytään ehkä pois, toive on voinut tulla sijoittajilta, ylipäätään poliittisesti ilmapiiristä, että sitä painetta on varmasti tullut myös monesta suunnasta. Niin, ja varmaan ihan pelkästään sekin, että se Venäjälle jatkaminen sitten koetaan tosi isoksi riskiksi. Kyllä, kyllä, joo. Niin tässä on mun mielestä myös kiinnostavaa pohtia sitä, että miten näitä päätöksiä sitten perustellaan, koska monet yritykset on tosiaan niin kuin lähtenyt ja monet on jäänyt ja kaikki niin kuin enemmän tai vähemmän julkisuudessa sitten kertonut niitä niin kuin perusteluja, että minkä takia toimitaan, kun toimitaan. Ja Yalen yliopisto pitää yllä sellaista listaa, mihin on kuvattu näitä niin kuin eri yritysten sitä tasoa, että millä he on irtautunut sieltä Venäjältä ja kategorisoitu sen mukaan. Ja tavoitteena on se, että laitetaan painetta yrityksille. Niin kuin, ja muodostaa sellaista tiettyä maineriskiä ehkä, että niin kuin kannustettaisiin yrityksiä vetäytymään. Ja tässä erottuu kaksi suomalaista yritystä, niin kuin, jotka on ehkä edustaa sitä niin kuin eri ääripäätä. Mm-hmm. Et toinen on Nokia, joka on vetäytynyt ihan käytännössä niin kuin kokonaan. Ja sitten taas toinen on SRV, joka edelleen jatkaa ostoskeskustoimintaa Venäjällä. Ja heillä on vähän niin kuin erilaiset perustelut siihen, että niin kuin, minkä takia nämä päätökset menee kun menee, mutta SRV:llä ainakin yksi tärkeä tekijä siinä on se, että he kantaa vastuuta niistä venäläisistä työntekijöistä. Joo. Niin kiinnostaisi tietää, että miten sä niin kuin näet tämän perustelun arvon, että niin kuin, onko se niin kuin riittävä perustelu jatkaa liiketoimintaa Venäjällä? Joo, toi on tosi niin kuin todella hankala eettinen kysymys ja osoittaa ehkä sen, minkälaisia yleensä yritysetiikan kysymykset on, että niissä on ikään kuin no usein tämmöisiä aika niin kuin autenttisia dilemmoja, että niissä on erilaisia vaihtoehtoja, jotka on eri tavalla huonoja. On tietyssä mielessä eettisesti ongelmallista jatkaa toimintaa Venäjällä just sen takia, että se paine, myös taloudellisten kytköksien katkaisemisen paine, olisi tärkeä Venäjän painostamiseksi. Ja sitten taas toisaalta on myös tärkeä eettinen periaate pystyä tarjoamaan ihmisille työtä ja inhimillisesti ottaen monet yritykset on toiminut Venäjällä ja monien yritysten työntekijät, ehkä suomalaiset työntekijät, on myös solminut syviä ihmissuhteita. Ne on tehnyt siellä venäläisten kollegojen kanssa töitä vaikka vuosia ja se on inhimillisesti tosi raskasta tällaisessa tilanteessa vetäytyä. Eli meillä on niinku, tavallaan niinku kaksi niinku hyvää vastakkain. Toinen hyvä on se, että painostetaan Venäjää lopettamaan sota. Se on niin kuin ehdottoman tärkeä päämäärä sen takia, että nyt se kärsimyksen määrä, mitä Ukrainassa koetaan, on niin valtava ja se inhimillinen katastrofi on aivan hirveä. Ja sitten toinen hyvä on se niiden paikallisten venäläisten työntekijöiden oikeus jatkaa töitä, oikeus ehkä olla myös turvassa. Me yritykset on myös pohtinut sitä, että minkälaisia turvallisuusriskejä sitten niiden kumppaneille aiheutuu ehkä siellä Venäjällä sit sen seurauksena, että ne yritykset vetäytyy. Tässä on niinku kaksi tavallaan erilaista hyvää, joiden välillä pitää punnita. Ja tämän tyyppisiä just yritysetiikan kysymykset usein on. Et ne ei ole
me ehkä totuttu esittämään yritysetiikan kysymykset, niin ne on tämmöisiä win-win-juttuja, että lisäät vähän tilkkasen vastuullisuutta liiketoimintaa, niin maailma parantuu ja samalla bisnes kukoistaa. Jotkut keissit on tällaisia, mutta ei useinkaan kaikki, ja tämä on hyvä osoitus niin kuin siitä. Joo, ja tämä on sellainen, mikä tällaiselle niin kuin mun kaltaiselle insinöörille voi olla joskus vaikea hyväksyä, että ei ole niin kuin sitä ainoata oikeaa vaihtoehtoa. Kyllä. Ja välillähän se on ollut vähän niin kuin tosi voimakasta se tuomitseminenkin niitä yrityksiä kohtaan, jotka on pysynyt siellä. Mitä mieltä sä oot, että onko se ollut välillä liiankin voimakasta? Voi olla, että se on ollut liian voimakasta, ja yksi varmaan haaste on se, että niin kuin tällaisen sosiaalisen median ajan eettinen keskustelu, niin usein rakentuu aika ehkä vähäiselle tiedolle siitä, että mistä oikeastaan on kysymys. Mutta jos mä niin kuin ajattelen, että mitä on hyvä eettinen arviointi, mitä on hyvä eettinen arviointi yrityksissä, niin se edellyttää aika paljon tietoa siitä kontekstista, ja se edellyttää aika paljon niin kuin erilaisten näkökulmien, erilaisten tietolähteiden käyttämistä. Ja sitten taas toisaalta me vaikka kuluttajina ei saada sitä kaikkea tietoa. Et kun käy läpi vaikka niitä yritysten tiedotteita siitä, että onko ne jäänyt Venäjälle, miksi ne on jäänyt, onko ne lähtenyt, mitä ne on tehnyt, ne on aika minimalistisia ne perustelut. Mm. Eli kun mulle eetikkona herää niin kun ehkä aika moniakin kysymyksiä siitä, että minkälaisia perusteita niiden päätösten takana on. Tämä on niinku selkeästi yksi haaste, että on helppo tuomita nopeasti ja sitten toisaalta me ei useinkaan tiedetä tarpeeksi. Ja me ei ehkä saadakaan tietää tarpeeksi, koska myös yritykset on sitoutunut erilaisiin vaitioloihin tai niillä on erilaisia sopimuksia, jotka sitoo niitä, eikä ole mahdollista kertoa kaikkea. Mutta ehkä niinku, jos mä nyt oikein niinku oikein niin kuin ajattelen tätä asiaa niin kuin pohjia myöten, niin mun mielestä yrityksille ei voi asettaa sellaista velvoitetta, että niiden täytyy aina pitää töissä kaikki ihmiset, jotka niillä on ollut koskaan töissä. Mm. Et liiketoimintaa ei oikein voi tältä perustalta jatkaa, se on melko mahdotonta, mutta mun mielestä tärkeintä on se, ja mitä monet yritykset on ainakin julkisesti kertonut tekemänsä, että ne on hyvin tarkkaan puntaroinut sitä, että miten se lähteminen sieltä Venäjältä toteutetaan niin, että se aiheuttaa mahdollisimman vähän inhimillistä kärsimystä. Niin. Joo, ja tuossahan paljon niinku sitä kritiikkiä kohdistuu siihenkin, että joillain yrityksillä on kestänyt se päätöksenteko pitkään. Samalla lailla hän SRVkin niinku tiedotteessaan sanoo, että niinku he niinku pohtii sitä niinku ja miettii niitä mahdollisuuksia, mutta ehkä sekin on, voihan sitä ajatella, että sekin on vastuullista eettisesti oikein, että ei tehdä päätöksiä hätiköidysti, vaan tehdään niinku harkiten. Mm. Joo, ja ulkopuolella on niinku vaikea, just nimenomaan vaikea sanoa, että minkälaisia päätöksentekoprosesseja siellä on ja minkälaisia näkökulmia siellä pohditaan tälläkin hetkellä. Joo, ja tuossa aluksi mainitsin, että Nokia oli esimerkkinä yrityksestä, joka on lähtenyt nopeasti. Joo. Ja toisaalta taas Nokia kertoo tiedotteessaan, että se Venäjän liiketoiminnan niin kuin esimerkiksi se taloudellinen merkitys heille on kohtalaisen vähäinen, niin silloinhan nämä päätökset on paljon helpompia, että täytyy pystyä suhteuttamaan. Kyllä, ja ehkä se niin kuin julkinen keskustelu on aika paljon painottunut tai niin kuin on paljon keskusteltu siitä, että minkälaisia taloudellisia tappioita tämä aiheuttaa yrityksille, että ne vetäytyy Venäjältä. Mutta itse asiassa Yalen yliopiston listauksen kautta, kun sitten Yalen tutkijat on tarkastellut sitä, että miten yritysten niin kuin taloudellinen tilanne on kehittynyt. Itse asiassa näyttääkin siltä, että se yhteiskunnallinen paine on tällä hetkellä niin kova, että niiden yritysten arvo, jotka ovat Venäjältä kokonaan lähteneet, niin itse asiassa ei olekaan laskenut, vaan ehkä päinvastoin jopa noussut. Eli se ei ole aivan yksiselitteistä, että onko se taloudellisesti tuhoisaa se Venäjältä lähteminen vaiko ei. Ja varmaan aika näyttää vasta sitten, että nyt tätä ollaan menty vasta muutamia kuukausia tätä sota-aikaa. Että sitten varmasti pidemmän aikavälin kautta voidaan tarkastella niitä taloudellisia vaikutuksia myös syvemmin. Niin, tämähän on ihan hyvä esimerkki siitä, että eettisesti toimimisella, niin sillä on oikeasti niin taloudellistakin hyötyä kyllä yrityksille. Joo, kyllä sijoittajia tällä hetkellä ilmeisesti aivan oikeasti kiinnostaa se, että onko kullakin yrityksellä Venäjällä toimintaa vaiko ei. Ja tietenkin se on aina niin riskienhallintakysymys myös, eikä pelkästään eettinen. Mutta sitten toinen Ukrainan sodan aikana näkynyt ilmiö on tuo yritysten voimakas hyväntekeväisyys tuonne Ukrainan suuntaan. Ja tämähän on nyt sun erityisosaamisaluetta niin kuin tuon väitöskirjan myötä.
Ja aika usein tämä hyväntekeväisyys on suuntautunut esimerkiksi pakolaisten auttamiseen, Suomen Punaisen Ristin ja muiden vastaavien järjestöjen kautta, mutta sitten on jopa niin kuin jotkut yritykset on antanut rahaa ihan suoraan sinne niin kuin Ukrainan armeijan tukemiseen tai niin kuin asehankintoihin tai jotain. Mitä sä ajattelet tästä? Pitäisikö siinä olla joku rajanveto, että niin kuin, mihin yrityksillä on lupa niin kuin puuttua tai mitä halutaan tukea? Joo, pitäisi olla rajanveto. Lyhyenä vastauksena pitäisi olla rajanveto. Yritykset on niin kuin aika voimakkaita, tai siis tietysti niin kuin globaalissa maailmassa, niin yritykset voi olla aika voimakkaita pelureita myös tällaisten niin kuin kansainvälisten suhteiden kentällä, ei ainoastaan tässä tilanteessa, vaan myös muuten, että kyllä meidän maailma on varmaan aika paljon muokkaa se, että minkälainen on Amazon tai Google, noin niin kuin muissakin yhteyksissä. Tässä tapauksessa niin ehkä mieluiten toivoisin, että yritykset suuntaisi niitä voimavaroja ennen kaikkea ehkä tällaiseen humanitaariseen auttamiseen, ja sitten se semmoinen niinku poliittinen päätöksenteko, mikä Euroopan maissa on edennyt ehkä välillä tuskaisen hitaasti joissain maissa ja joissain maissa nopeammin, niin ehkä se niinku tällaisen sotilaallisen avun antaminen voi sitten enemmän kytkeytyä tähän meidän poliittiseen päätöksentekoon, jossa sitten on myös tämä demokraattinen vastuu. Niin, varmasti näin. Mä en tiedä, hyppääkö mun ajatuksen liian pitkälle, kun mä niinku rupean miettimään tästä dystoppista maailmaa, missä niinku Googlella ja Amazonilla ja kaikilla on omat yksityisarmeijat, mutta ehkä se ei ole ihan realistista, mutta kuitenkin sellainen niinku tulee mieleen. Että kyllä, että jos yritysten suhde sodankäyntiin tulee hyvinkin läheiseksi, niin voi olla, että siinä on niinku tämmöisiä aika dystoppisia mahdollisuuksia. Niin. Mutta tosiaan niin kuin ihan vaikuttavan suuria summia monet suomalaiset yritykset on lahjoittanut tuonne niin kuin Ukrainan hyväntekeväisyyteen. Kiinnostaisi tietää, että mitä sä sitten niin kuin ajattelet, mitä se sitten niin kuin kertoo näistä yrityksistä, että niin kuin, mikä yritykset saa lahjoittaa niin paljon niin kuin nyt tämmöisen yhteisen kriisin hetkellä? No varmasti niin kuin tämä yhteiskunnallinen paine on tässäkin yksi tekijä, mutta sitten toisaalta kyllähän me suomalaiset esimerkiksi koetaan tämä Ukrainan turvallisuuskriisi tai tämä koko Euroopan turvallisuuskriisi ja Ukrainan sota niin kuin tosi syvästi. Et mä uskon, että meillä suomalaisilla on aika erityinen suhde tähän. Meidän niin kuin historiassa on aika hiljattain. Sitten kuitenkin ei ole muutaman sukupolven päässä, vaan se meidän oma sota Neuvostoliittoa vastaan. Et varmasti tässä on myös sellaista niin kuin kokemusta siitä, että meidän täytyy auttaa. Että se on varmasti niinku yksi tekijä kaiken tällaisen taloudellisen laskelmoinnin ohi, että jotenkin se semmoinen tietty pakottava tunne, että meidän täytyy auttaa missä tahansa roolissa me olisimme. Mutta ehkä se on niinku, jos ajattelee taas niinku hivenen niinku erilaisesta näkökulmasta, suomalaisen niinku yhteiskuntamallin näkökulmasta, niin ehkä tämä on aika poikkeuksellista ja ehkä tämä edustaa sellaista tietynlaista muutosta myös meidän yhteiskunnallisessa ajattelussa, että yritykset kontribuoi tällaiseen auttamistoimintaan. Me ollaan perinteisesti ajateltu hyvin, että meillä on nämä sektorit on hyvin erillisiä ja sitten julkinen sektori on ehkä se, joka sitten kantaa huolta näistä tällaisista terveyden ja hyvinvoinnin päämääristä. Mutta selvästi nyt yritykset tämän Ukrainan kriisin kanssa, mutta sitten myös muuten, niin alkaa tekemään tällaista hyväntekeväisyystoimintaa tai tämän tyyppistä yhteiskunnallista vaikuttamista myös, mikä tietyllä tavalla edustaa ehkä vähän uutta ajattelua suhteessa tämmöiseen perinteisempään hyvinvointivaltio-ajatteluun. Niin, varmaan tämä pitää ihan paikkansa kyllä. Et mä oon itse miettinyt aika paljon sitä, että kun osakeyhtiölaissa niin kuin yritysten tai olemassaolon tarkoitus määritellään tosi kapeasti, että se on niin kuin käytännössä niin kuin taloudellisen hyödyn tuottamista osakkeenomistajille tai omistajille ylipäänsä, niin miten tämä hyväntekeväisyys sit saadaan sovitettua siihen, vai onko se niin kuin ristiriita? No, esität kysymyksen, joka on varmaan niin kuin yritysetiikan yritysvastuu on kaikkein vaikeimpia kysymyksiä. Eli miten yritysten yhteiskunnallisesti vastuullinen, yhteiskunnallisen hyvän edistämiseen pyrkivä toiminta, miten se oikeutetaan? Ja tämä on sellainen kysymys, johon on aika vaikea löytää yhtä yksittäistä vastausta, että jury is still out there, sanoisin näin, kun katsoo tutkimusta vaikka, että tätä debattia edelleen niin kuin käydään. Yksi tapa, millä sitä voi tarkastella, on tuollainen välineellinen näkökulma, että se voi olla yritysten kannalta hyödyllistä osallistua tällaiseen niin kuin toimintaympäristöä vakauttavaan tekemiseen. Ja varsinkin kun ajatellaan pidemmällä aikavälillä, että me ehkä totuttu ajattelemaan yritysten voiton tavoittelua ja sitä osakkeenomistajien hyötyä aika lyhyellä aikavälillä, mutta jos me pikkasen laajennetaan sitä tarkasteluväliä, niin sitten me
ruvetaan huomaamaan, että myös tällaiset niin kuin toimintaympäristön turvallisuuteen liittyvät teot itse asiassa voi olla myös taloudellisen kannattavuuden tekoja. Että se on niin kuin yksi näkökulma tähän näin, mutta... Niin, mutta tosiaan niin kuin sä itsekin sanoit, niin tämähän on niin kuin tosi tämmöinen käytännöllinen hyötynäkökulman perustelu. Että me ei varmaan silloin edes olla niin kuin välttämättä sitten yritysetiikan puolella vai ollaanko? Että onko siihen niin kuin sellaista eettistä perustelua, niin kuin jotain arvoperustelua? Arvoperustelua on kyllä, mä ajattelen itse ehkä niin, että jotain globaaleja tämmöisiä, jotain yhteisiä, jotain jaettuja hyviä olisi hyvä meillä olla. Mm. Semmoisia universalistisia arvoja, niin niitä on ehkä aika vähän, mutta esimerkiksi ihmisoikeudet vois olla tämmöinen tähtäyspiste, että tässä globaalissa taloudessa kaikki toimijat olisi sitoutuneita ihmisoikeuksien toteuttamiseen. Se ei ehkä toteudu vielä, mutta se ehkä voi toteutua jossain utopiassa, jota kohti me voidaan niinku pyrkiä. Niin. Ja se voi olla esimerkiksi yksi peruste tällaiselle auttamistoiminnalle, että yritykset tällä auttamistoiminnalla edistää näiden ihmisoikeuksien toteutumista Ukrainassa. Niin kuin me tiedetään, niin tällä hetkellä rikotaan ihmisoikeuksia ja rikotaan, niin kuin jos sodassa on jotain sääntöjä ja sodassa on jotain lainsäädäntöä, niin semmoista kaikkea siellä tällä hetkellä rikotaan. Ja se on ehkä yksi sellainen aika painava niin kuin moraalinen peruste. Niinpä. Mutta tosiaan kun puhutaan niistä ihmisoikeuksista, niin uskoisin, että aika pitkälti niin kuin länsimaiset yritykset on enemmän tai vähemmän on sitoutunut niihin, että vähintään jossain niin kuin omissa vastuullisuusohjelmissa ja muuta, niin sanotaan, että ollaan sitouduttu niin kuin ihmisoikeusperiaatteiden toteuttamiseen. Se on sellaisia niin kuin perusasioita, mutta kuinka paljon sitten oikeasti välittyy aina siihen käytännön toimintaan, että jotenkin tuntuu, että niin kuin kun puhutaan liiketoiminnasta, niin loppujen lopuksi kuitenkin ne on niitä hyötynäkökulmia, millä yleensä perustellaan asioita. Että se on tosi, että vaikka sanotaan usein, että yritykset on niin kuin arvojohdettuja ja yrityksen niin kuin itse kertoo olevansa arvojohdettuja, mutta kuinka paljon ne arvot oikeasti sitten johtaa sitä, mitä niin kuin, millaisia päätöksiä tehdä? No itse asiassa, kun mainitsit tämän asian niin kuin arvojen kautta johdettuja, niin tulee mieleen nimenomaan tämä yhteistyö, jota me ollaan teidän kanssa tekemässä, tämä yhteisön eettisen toimintakyvyn näkökulma. Ja mun mielestä se on semmoinen täydentävä näkökulma, mitä me tarvitaan. Me ei pidä puhua ainoastaan siitä, että miten niin kuin arvojen kautta johdetaan yritystä. Meidän yritykset on tällä hetkellä maailmassa semmoisia, että ne on hajautuneita monille alueille, me on hajautuneita moniin maihin. On vaikea kenenkään yrityksen johdossa olevan henkilön tietää, mitä kaikkea siellä tapahtuu siellä vaikka moninaisissa alihankintaketjuissa. Ja sen takia, jos me halutaan tavoitella eettisempää liiketoimintaa, niin se ei ole ainoastaan johtajat, jotka pitää laittaa etiikkakurssille, vaan meidän kaikkien asiantuntijatöissä toimivien, erityisesti myös muissa työtehtävissä toimivien, meidän kaikkien pitäisi sitoutua niihin eettisen toimintakyvyn ajatuksiin. Ja just sitähän me teillä ollaan kehittämässä, että miten koko henkilöstö vois huomioida niitä eettisiä ongelmakohtia, eettisiä mahdollisuuksia ja nostaa niitä esille. Joo, ja tässä välissä varmaan niin kuin kuulijoillekin tiedoksi pitää sanoa, että Anna on meillä Koforella nyt niin kuin tukemassa meidän eettisen toimintakyvyn kehittämisen hankkeessa niin kuin konsulttina, missä ajatuksena on juuri tämä, että me tuodaan kaikille koforelaisille valmiuksia ja rakenteita siihen eettiseen toimintaan. Ja tämä on kyllä niin kuin tärkeä pointti, minkä sä nostit esille toi, että kuinka niin kuin aikaisemmin on kohdistettu tällainen ehkä enemmän johtoon, mutta niin kuin nykyajan organisaatiomalli on sellainen, että se yrityksen eettinen toiminta, niin sehän muodostuu niiden kaikkien yksilöiden valintojen summana. Kyllä, kyllä. Ja sitten jotenkin tämä tämmöinen globaalin talouden niin kuin ympäristö on kuitenkin sellainen, että siellä alihankintaketjuissa esimerkiksi tapahtuu kaikenlaista ja se tieto on vaikea olla täysin yhdessä paikassa kontrolloidusti ja sen tiedon siirtyminen, sen eettisesti olennaisen tiedon siirtyminen niin on yksi asia, minkä takia me tarvitaan sitä, että kaikki meidän organisaatiossa toimivat ihmiset vähän katsoo ympärillään myös tällaisella eettisellä silmällä. Ja sehän on vähän vastuukysymyskin, kun niin kuin sanotaan sillä, että jos asia ei ole niin kuin vastuutettu jollekin, niin se jää helposti tekemättä. Sitten jos ajatellaan vaikka, että niin kuin eettinen toiminta on yrityksen vastuulla ja se yritys on kuitenkin sellainen tosi abstrakti käsite, niin silloin siinä helposti on vähän sellainen tilanne, että se ei ole niin kuin kenenkään vastuulla. Juuri näin. Joo, ja kyllä yritysten niin kuin rakenteita ja organisaation rakenteita kannattaa tarkastella siitä näkökulmasta myös, että estääkö vai edistääkö ne tällaista eettistä toimijuutta, että synnyttääkö ne sellaista kokemusta, että minä olen vastuussa siitä, mitä täällä tapahtuu, siitä
hyvästä, jota me edistetään, tai pahasta, jota me torjutaan, eikä vaan niin, että minä olen täällä mun omassa organisaatiosiilossani ja hoidan tämän oman pienen tonttini. Niin pahimmassa tapauksessa se rakenne on sellainen, että se niin kuin ihan päinvastoin, niin se tukee sitä, että pystyy niin kuin vastuuttaa sen jollekin muulle. Just että näin. Tuntuu, että meidän on vastuussa, että me vaan hoidan tätä omaa pientä tonttia. Just niin näin. Kyllä, että onhan meillä se yritysvastuutiimi siellä, että eikös ne hoida nämä eettiset asiat. Tätähän me just pyritään niin kuin hälventämään, tätä ajattelutapaa hälventämään siinä meidän yhteistyössä eettisen toimintakyvyn teeman alla. Joo, mutta vielä ihan lopuksi, niin mä ajattelin, että yksi kiinnostava teema voisi olla kanssa se, että miten, niin kuin puhuttiin tästä hyväntekeväisyystoiminnasta, niin miten se vaikuttaa tuohon työntekijöiden hyvinvointiin? Ja etenkin nyt tässä, kun puhuttiin tässä kriisien aikakaudesta, niin miten se vaikuttaa nyt, kun maailma kuohuu ympärilläni? Joo, siis tuo on kiinnostava kysymys, ja mä oon pohtinut sitä omassa väitöskirjassa, koska oikeat yritysvastuututkijat on sitä mieltä, että tämmöinen filantrooppinen toiminta, niin tämä on aivan vanhanaikaista, että tämä kuuluu niinku yritysvastuun menneisyyteen. Ja sitten siitä huolimatta tilastot näyttää, että yritykset koko ajan enemmän ja enemmän esimerkiksi tekee tällaista yritysten vapaaehtoistoimintaa. Kiinnostava ristiriita, ja rupesin niitä niinku pohtimaan sitten, että mistähän tämä voisi niinku johtua. Ja mä luulen, että yksi tekijä on se, että meidän tämän hetken työelämä on aika stressaavaa ja sieltä on aika lailla puristettu tyhjiin ne semmoiset rauhalliset paikat tai sieltä on ehkä joskus puristettu tyhjiin myös sen niin kuin merkityksen kokemuksen mahdollisuudet. Ja sitten tämmöinen auttamistoiminta tarjoaa meille niitä kokemuksia, joita me kaikki ihmiset kaivataan. Me kaivataan niitä kokemuksia siitä, että me saadaan tehdä hyvää toisille ihmisille ja me saadaan kokea merkityksellisyyttä. Me saadaan kokea, että meidän ammatillisella elämällä on myös jotain hyviä vaikutuksia maailmaan ja yhteiskuntaan. Että tietyllä tavalla tämmöinen auttamistoiminta ehkä edustaa sitä, mitä yrityksistä ehkä muuten tällä hetkellä niin kuin inhimillisesti puuttuu. Eli mitä se voisi olla? Mitä puuttuu? Merkityksellisyyden kokemuksia, ehkä yhteyden kokemuksia toisiin ihmisiin. Mä luulen, että sitä puuttuu ihan erityisesti korona- ja etätyöajan seurauksena tällaista yhteyden kokemusta. Ja jotenkin sitä kokemusta siitä, että minun työni liittyy sellaisiin päämääriin, joita minä pidän elämässä muutenkin tärkeänä. Niinpä. Ehkä tässä pitää toivoa, että nyt tämä niinku kriisien aikakausi toimii jonkinlaisena niinku pohjakosketuksena ja herätyksenä siihen, että niin kuin ymmärretään, mitkä asiat oikeasti on niin kuin joo, elämässä ja yritystoiminnassa ja maailmassa tärkeitä. Joo, kyllä mä toivon, että yrityksissä ei tällä hetkellä ehkä ajateltaisi niin, että nyt on kriisien aika, että nyt ei kyllä panosteta mihinkään ihmisten yhteyden kokemuksen kehittämiseen tai nyt ei panosteta vuorovaikutuksen kehittämiseen, nyt vaan, niin kuin, nyt vaan tehdään tätä ydinjuttua, vaan itse asiassa alettaisiin ehkä nähdä, että sen niin kuin kaiken liiketoiminnan ydin tällaisessa nopeasti muuttuvassa maailmassa, jossa me eletään, niin on se, että kuinka hyvin me ihmiset ollaan vuorovaikutuksessa toistemme kanssa. Mä luulen, että nämä oli sellaiset sanat, johon on hyvä lopettaa. Kiitos Anna tosi paljon, että pääsit tänne mukaan ja kiitos myös kaikille kuulijoille. Kiitos.